vai sitä perjantai-päivää tai iltapäivää. Kello on pikkusta vailla, varttia vailla 2 ja pääsin töistä oikeastaan ihan työvuorollista mukaan ajalla lähtemään. Se on vaan aina kun lähtee vaan, niin silloin sitä pääsee. Sumusta on tosiaan aamulla oli vielä sumuisempaa, tietysti se pimeys teki omat lisänsä siihen, että näkyvyys oli tosi heikko. Mutta tämä oli vähän yllättävää, että vieläkin on näin paljon ja toisin paikoin sakiampaa. Ihan hirveästi tekisi mieli joku kerta töistä pois mennessä käyttää teitä tuolla Kojanlahdessa, eli Juojärven rannalla, mutta melkein niin kuin vastakkaisella puolella kuin mikä kirkonkylä on. Tietysti olisin voinut käydä lähempänä, olisi käynyt siinä kirkonkylän rannassa kuvaamassa, miten kaunis on Juojärvi säällä kuin säällä. Nytkin niin kuin tosi hieno, kun vielä on ruskaisia puita ja sitten Usvaa järvellä ja järvityyni, niin mut käyn joskus. Olen minä jollain videolla käynytkin. Siellä on kesällä, tai on se talvellakin, mutta ei siellä ole avantoa ainakaan siinä veneen laiturilla, niin siellä on hienot hiekkarannat ja joskus tullut ammoisina aikoina niin käytyä siellä uimassakin. Silloin se oli vähän kiistanalainen se uimaoikeus siellä, mutta nykyään sen taitaa Tuusniemen kunta omistaa sen. Ja varmaan omistaakin, koska sinne on vierasveneen laiturit rakennettu ja niin päin pois. Mutta koitetaan nyt selviytyä tästä kotimatkasta. Siis aina tulee niin perjantaina taas. En viikolla kerennyt tai kehannut tehdä videoita. Kyllähän minä olen aika toimintakykyinen ollut viikollakin, mutta en ole ainakaan leiponut mitään. Maanantaimen muotessa. Tiistaina kävin nuohoja. Tuli muuten mieleen, aamulla tuosta autoradiosta on puhunut ennenkin, että en osaa käyttää ja ei sitä oikein kuulukaan mitään, eikä sitä oikein kuulunut. Minulle riittäisi, kun navaa kuulusi ja sitten jos joskus entisten nuorten sävellahja-aikaa on liikenteessä ja sitten niin kuin lauantai- ja sunnuntai-aamupäivisinkin tullaan, joskus on niin hyvää musiikkia niissä aamupäiväohjelmissa, mutta minä sitä raplasin, minä en osannut sitä oikein sammuttaakaan. Kyllä minä sitten opin sen, niin kuin mistä hiljennettä ja kovennetta, mutta aina ei pimmellä osu sormi siihen nappiin. Niin sitten minä onnistuin se eilen illalla, kun tulin lauluharjoituksesta, niin onnistuin sen sitten kyllä pimentämään kokonaan. Ja sitten minä huomasin, että minä olin painanut tuossa oikealla olevaa pientä nappia, niin tuo oli tuo paneeli lähtenyt kokonaan irti. Kun tänä aamuna yritin sitä suahasta soimaan, että edes joku kanava. Yle X yleensä tullut ja se on yleensä semmoinen, että en hirveästi. Kyllä sielläkin joskus on hyvää musiikkia, mutta suomipoppiahan minä kuuntelen aamulla töihin mennessä, kun menen tuolla toisella autolla, missä on parempi radio tai parempi kuuluvuus. No onhan se parempi radiokki, onhan se uuden aikaisempikin. Tässähän olisi C-kasetti ja mahdollisuus soittaa, että liekkö ihan alkuperäinen tämä auton eli vuodelta, onko 98 vai 89. Mutta no sitten tänä aamuna, kun en suannut sitä vaan soimaan, niin minä rupesin sitten laulamaan. Ja mulle tuli jostain mieleen, haluatteko hyvän korvamadon? Mulle tuli mieleen se laulu, se maanantai ei mitään, tiistai ei mitään, keskiviikko torstai ei mitään, perjantai ei mitään, lauantai ei mitään ja sunnuntai ei siitäkään mitään. Olokkepa hyvää vaan. Sitä lauloin. Sitten tuli yksi kaksi mieleen se
Kaikki on vinksi vonksin, tai ainakin heikun keikun. Arvas oi kun ei kun, kuka on, joko arvaat sen. Eli Härsumme Pippi Longström. Ja mikähän se on se kolmas laulu, sitten loppu jo matka saavuin työpaikalle, niin siihen laulut. Ei se ole soinut minulla kyllä tänä päivänä, että aina on työpäivä semmoinen aamusta iltaan tai 7-3, niin semmoista härneliä, että eipä siinä paljon laulata. Eikä laulut muistu mieleen, kun 101 asiaa muuta muistettava. Mutta se siitä, mitäpä olin sanomassa tästä viikosta, no eilen sitten niin, mutta nyt minä sain tuon toimimaan ja sain jopa Radionovankin kuulumaan. Että nyt ollaan taas radion kanssa sinut, mutta kerkisin jo aamulla ajatella, että ihankohan tuota, ai tässä on tämä paha akku ottaa. Että ihankohan tuota joutuu tuota vanhaa auto uuden radio ostamaan. Olisi toisaalta kiva, olisi semmoinen mistä löytyy, onhan se tietysti antennistakin ehkä kiinni, mutta on se ehkä tuosta soittimestakin. Niin olisi kiva laitella, kun tämä on ihan oikeasti ihan hirveän hyvä auto. Tykkään kyllä. Oma auto maanantaina vein sen. Olihan sitä maanantaina jotain. Maanantaina vein sen. Ei kun sunnuntai-iltana jo vein tuonne autohuolto Leskiseen, Varistaipaleen, Valamontiellä. Se ei ole itse, onko se sarvikumpua vai mitään niin tarkemmin, mutta siitä Varistaipaleesta lähdetään Valamoon päin, niin siinä ihan lähellä Valaamoa. Vein oman sinne ja sitten olin suunnitellut sillä tavalla, että otan pyörän, polkupyörän takakonttiin ja tulen sen, onko se 8 kilometriä sen matkan, niin sitten polkupyörällä pois, että jätän sen auton, kun tiesin, että useammaksi päiväksi sinne jääpi ja renkaat vaihtaa ja oikean pyörän etulaakeri on mennyt. Ja no sitten olikin kaksi uutta talvirengasta oli ihan paketissa vielä. Ja sitten ne 4 vanhaa vanteineen ja 2 niistä parempaa piti olla, niin eihän se polkupyörä mahtunut. Kyytiin, niin minä tuli sitten taksilla pois. Ja sanoin, että tuli kyllä kallis autovientireissu, kun 30 maksoi taksi. Tietysti pyhää lisää. Ja mikäs tämä nyt on? Ei me jo jouveta näin hiljaa perjantaina kotiin mennessä ajamaan. Niin. Kun kerran on taksilla mennyt Tuusniemelle, niin maksoi 70, mutta se on ollut arkena. Onko se pyhä lisätä? Voi olla taksien hinnat nousutkin. No se siitä, mutta sain sen korjaamolle, kun tarkoitus on, että kun se joutuu sieltä, niin menen sitten tällä Primeralla ja Primera jää sinne sitten renkaan vaihtoon. Niin, siinä olikin yhdestä, sitten piti olla 2 parempaa talvirengasta, niin yhdestä oli mennytkin kivi läpi. Sitten minä ihmettelin, että miksi se on niin paljon vajunut, mutta minä ajattelin, että se on vain kesän aikana varastossa niin vajunut, niin ei, se oli kivi läpi ja se oli rikki ja se piti uusia, niin sitten otin vielä 2 uutta, tilasin, niin sitten on kaikki 4 sitten uutta. Ja siihen jettaan laitan tosiaan kitkarenkaat ja sitten tähän, tässä on uudet nastarenkaat, niin sitten vaihdetaan tähän sitten kun talvi tullaan. Mutta. Niin tilasin ne vasta ja nyt oli ilmoitus, että ne on kuljetuksessa, niin ei sitten tiedä milloin ne tullo. Voi hyvä ihme näitä heittoja. Kyllä ymmärrän ihan, että jos ihmiset haluaa autonsa säästä, niin ajavat hiljempaa. Että se sallittakoon ja joskus minäkin ajan sillä tavalla, että toiset ohittaa tai sitten menen pysäkille ja annan tietä. Joskus on semmoinen fiilis, että haluaa ajaa ihan hiljaa. Mutta ei sitä mitään kai muuta. Eilen oli tosiaan ne lauluharjoitukset ja hyvin on saanut nukuttua. Ei ole ollut mitään häiriöä kylilläkään ja kissat ja koira on ollut terveenä. Ja tänä aamunakin meillä on niin aina hauskat keskustelut, niin Elsa-kissa herää yleensä aina ensimmäisenä ja se on yleensä aina pahasti
just vähän ennen kuin minulla kello soi. No tänään aamuna varttia vala 5. No minä katsoin kelloa, sanoin, että nukutaanhan vielä vähän aikaa. Ja sitten minä nukuin kellosointiin, että 5:30 soi kello. Kyllä ne malttaa odottaa, mutta aina herää siihen, kun ne rapistelee tai kynsiään terottaavat. Elsakin siinä makkuuhuoneessa olevan jakkaran terottaa ja Jesse enempi sinne vessaoven vieressä olevan pienen piironkin, mikä on ihan heitä varten siihen jätetty, että saavat siihen kynsiään terottaa, eivät terota seiniin ja huonekaluihin muihin. Mitä nyt sitten viikonloppuna, niin kyllähän sitä käydään vaan sitä leiviunia lämmittämässä ja koitetaan samalla tehdä siihen siellä jotain ruokaa. Ja jos mä saisin tänä viikonloppuna sen luumupiirakan tehtyä, mutta en paista leiviunissa. Kyllä pitää se mittari siihen koittaa saa. Kyllä minä joko liian ärhäkästi lämmitän tai en vielä osaa sitä käyttää. Todennäköisesti molemmat on siihen syynä, että mutta ei se kinkkupiirakka viime viikonloppuna, minkä paistoi ja mikä meni päältä, meni ihan mustaksi. Siinä oli ihan ohut semmonen musta kerros. Ei se maistunut miltä, niin kuin palaneelta, että muuten maistui kyllä kinkkupiirakalta. Ja oli mukava, kun oli alkuviikosta, niin evääksi otin aina sitä useampana päivänä, niin ei tarvinnut värppäillä eväsleipiä. Kahtokee mikä sumu on. Tullaan Kosulan kylälle. Minä pistän vähäksi aikaa poikki. Niin mietin sillä aikaa, että mitä minä ensi viikonloppuna, niin minä kohta kerron. Ja kuvataanpas palokista, onko usvasta. Ainakin vähän on, ei ole kovin paljon. Nyt muistin tässä, että sunnuntaina sen takia en sitä polkupyörää ottanut, kun vettähän silloin satoa. Sitten viikolla jonain iltana niin sain nuo Lissun kanssa perennat. Perennat katkottua, että oli jo menneet ihan keltaiseksi ja ruskeaksi, mutta pioneista en katkassu oikeastaan sen takia, kun ne on niin sitkeet, ettei katkenneet ja sitten ilman saksia, niin siitä muistinkin, että jostain luin. Tässä on aamullakin pimmeillä jo auto kallaan mänössä. Siinä oli palokin kosket tien kahta puolta, mutta ei ne varsinaiset kosket tuohon näy. Keväällä kuohuu tuossakin, kun jos juoksettaavat. Niin. Sain ne perennät ja ulkona muutenkin raivattiin kaivon päältä pikku tontut ja tai mitkä peikot ne on. Ja semmoista pientä pihahommaa. Aina ihana fiilis tulee, vaikka kuin olisi työpäivän jälkeen väsynyt, niin sitten vaan kun saa itseä ulos, niin saa raitista ilmaa, niin varsinkin jos sisällä on ollut koko päivän, niin on tosi hyvä. Pienellä kävelyllä on käynyt aina koiran kanssa sitä mukaan, mitä selkä periksi antaa. Ja kyllä se tuommoiset pienet lenkit kestää tuossa hyvässä maastossa. Mutta tulee vaan meinasin, että kokkelisiko tehdä patonkia itse. Ostin kyllä valmistakin S-Marketin omasta paistosta. Valmistakin patonkia, kun teki mieli savukalaa, tahnaa on joskus tehnyt. Ihan omalla tyylillä, että yleensä mitä niitä ohjeita on lukenut, niin niihin laitetaan kylmä savu lohta. Mutta minä en oikein oo, en niin hirveesti tykkää siitä kylmäsavustetustakaan kraaviloista puhumattakaan. Niin minä otin ihan vaan tavallista savukalaa, savulohta ja tuorejuustoa ja siitähän se lähtee tahna muotoutumaan. Mulla on ihan oma omituinen ohje siihen, että en tiedä onko missään semmoista. Minä voisin teille kyllä niin salaisuuden paljastaa, jos ette kerro kellekään, niin se on kyllä tosi hyvä. Tulee, niin se olisi lämpimän patongin kanssa hyvä, että joko lämmittää, tai on se kylmänkin patongin kanssa hyvä, ja vaikka minkä tahansa kanssa hyvä, tai vaikka siltä. Mutta katsotaan, jos minä
niin paljon viihtiröitysi, että tekisin itse patonkia. Sitten muuta pataattia otin, meinaan tehdä pataattikeittoa, se on kyllä tosi hyvää. Siihenkin mulla on vähän omaa, ehkä vähän omaa twistiä, se nyt ei ole mitään uutta, mihinkäs mulla ei olisi. Niin vähän semmoisia kuvioita jo huomenissa varmaankin. Mutta kohta ollaan kotona ja niin kortin sain, katsotaan se tähän loppuun, niin kortin sain viikolla, alkuviikosta jo. Niin katsotaan se. Lietettä on ajanneet, niin hyhy haisee, ei tässä nyt, voihan ne kyntämässä käydä, niin muutenkin olla noita jälkiä. Yleensä aina liete ajetaan ja sitten kynnetään. Taas jossain tämmöisessä maalitahrisessa paajassa kotivaatteet vaihoin. Pielläni arvelin, että kyllä mun passaa näyttää teille kauppaostoksetkin, että eihän noita liian usein ole tullut näytettyä, jos kerran viikkoon. Niin aloitetta osan nostelin jo tähän pöydälle. Tässä on ruohosipulia siihen savulohitahnaan. Pysyykee pystys. Ja tilliä. Ei siihen molempia laiteta, en ole vielä päättänyt kumpaa. Tillihän käy pitisi lohen kanssa hyvin. Sitten on limeä. Tässä on se patonki. Valmis patonki, mutta minä rupean katsomaan, jos mä löydän jonkun hyvän ohjeen, niin saatan minä tehdä vaikka itsekin. Sitten tässä on pataattia 1,5 kiloa. En tee ihan koko satsista keittoa, mutta pitää miettiä mitä muuta tekisi. Sitten on viinirypäleitä ja tosi makkeita oli ainakin kuin viikolla. Viikolla en ole oikeastaan muuta käynyt kaupasta kuin hedelmää kulhoa täydentämässä. Jonkun verran oli jo mandariinia ennestään, mutta nyt kävin lisää. Nämä on nämä tumma oranssilla kuorella, niin nämä on parhaita, siis mandariini, nadorkot. Banaania ostin, sitä aina männöin, hyvä ottaa evääksikin. Sitten ostin, ei ollut niitä luumuja, mistä tullaan, se minun mielestä paras luumupiirakka, mutta ostin luumuja, mitä nyt sattuu olemaan. Sitten ostin tätä minun rollonia, mikä aina pääsee ihan loppumaan ennen kuin muistaa ostaa, niin sitten ostin taas 2 kerrallaan. Eli tämä on semmoista, mitä minun iho sietää. Hajuton. Kaiken lisäksi vielä. Sitten on siihen savukalapastan tekkoon niin maustamatonta tuorejuustoa. Sitten oli sellainen pataattikeito-ohje, mihin pannaan chiliä, mikä on minun ollut sellainen perinteinen, millä minä olen tehnyt, niin en ole pannut chiliä, mutta katsotaan nyt, jos minä laitan, niin tullaan vähän vaihtelua. Sitten ostin ruispaloja. Nyt on syönytkin jo monta viikkoa ruisleipää. Sitten ostin saunapalvi. Kinkkua pitkällä päiväyksellä, niin 10.11. asti. No ei se ole kuin pari viikon päästä, mutta joka tapauksessa, niin sitten kun laittaa välillä savukalatahnaa eväisleiville, niin sitten tekee jo mieli kinkkuleipiä. Crème fraîchea ostin, kun en ollut varma, että tullaanko siihen luumupiirakkaa. Tätä todennäköisesti ohjeen mukaan tulee, mutta en ole aina laittanutkaan, mutta kun sattui silmään, niin otin samaten kuin ruokakermaa. Tätä tulee siihen pataattikeittoon. Tämmönen pokaale on savulohta. Onhan se aika arvokasta, mutta arvokselta niin köyhäkin raskii ostaa. Sitten ostin ihan kauraryyniä tavallisia tuohon leivontaa varten ja just ajattelin sitäkin patongin tekkoon. Ja sitten ostin tätä
Nyt on jo mennyt taas, milloin minä viimeksi esittelin, kun olin ostanut tätä minun lempipuuroa, mikä on pienissä paketeissa kilohinnaltaan halvempaa, kun kilon pakkaus on se isoin, mitä saa myös. Sitten ostin pomeranssin kuorta jauhettua, enkä muista mihin tätä, mutta kyllähän sitä nyt saa olla. Taisi olla yksi sellainen ohje, mihin en sitten enpä kerrokaan. Vähän jo lähestyttää joululeivonnaisia, niin olikohan siihen tätä vai johonkin, vai tuohon pataattikeittoon, kun oli tarkoitus kokkeilla. Mutta se saa sitä nyt olla, mikähän näissä on se päiväys. Neljäs parasta ennen 4.12.26. Ei tule varmaan käytetty vähän tuota männöä. Sitten vaan loput ei ole mitään muuta kuin kissaruokia. Kalalajitelma Krantsi, missä on sitä muretta. Muruja mukana, niin kyllä uppoo. Sitten on lihalajitelma. Ja sitten on tämmönen, näkyykö? Lihalajitelma ja kalalajitelma. Ja sitten on tämmönen Double Delicious. Eli vähän kahta sortimenttia, niin yhdessä pussissa sekaisin. Siinäpä oli. Minä raivaan putsaan pöydän ja sitten katsotaan tuo kortti. Naapurin tyttönen oli laittanut postilaatikkoon kortin. Ihanaa Halloweenia sulle, Pirjo. Halloweeni lähestyy. Se on sitä amerikkalaista hömpänpömppää, vai oliko se jostain muualta lähtöisin, mutta joka tapauksessa. Onko suunnitelmia Halloweeniksi? No ei ole, kuule. Tai oikeastaan siis tiiän, mikä se on se pyhäinpäivä, onko se ensimmäinen toinen päivä, oliko se toinen päivä? Ihanpa pitää kahtoa, kun ollaan kirkossa kuoron kanssa. Joo, toinen päivä on pyhäpäivä, se on se. Minä en tiedä sitten nuoriso-osasta, milloin Halloweenia juhlii, ihan sama minulle, mutta. Siis en oo kotona, aion käydä karkki- vai kepponen kierroksella. No kiitoksia ensinnäkin siitä, että ilmoitat etukäteen. Mutta sun videot on ihania, ne piristää mun päivää. Sä oot alaikäinen, että sä saa kahtoa. Ei tosiaan, leikkinä. Sulla taitaa olla joku ne omakin video. Että oot tullut jo siihen ikään. Jos varaudut, nähdään 31.10. eli vikapäivä lokakuuta. Siis joo, en oo kotona, kun meillä on lauluharjoitukset aina torstaina ja silloin varsinkin, niin kun on sitten lauantaina esiintyminen, niin on tavallaan viimeiset harjoitukset ennen esiintymistä ja paljon uusiakin lauluja, ja niin on varmaan pitkät harjoitukset, että en oo kyllä silloin kotona. Ja tarkoittaako se sitä, että en tarvi varautuakaan, kun en ole tosiaan kotonakaan, mutta täällä harvemmin käypi. En muista, onko täällä asuessa milloinkaan käynyt. Se jollain videolla kerroinkin siitä, kun asuin siellä Tammelan kunnassa rivitalossa. Tuli Karkki ja Kepponen, niin olivat niin nätisti laittautuneetkin ihan Halloweenin teeman mukaisesti. Ja enhän minä tiennyt semmoisesta mitään. Ei mulla ollut mitään. Ei ollut edes kätteistä rahaa, että olisi antanut kolikoita, mutta käyhän heille varmaan setelitkin. Mutta niin sitten se Kepponen oli semmoinen, että heillä oli pussissa paperisilppua ja sitä paperisilppua levittelivät siihen portaille ja siihen portaiden pieleen. Minusta se ei ollut ollenkaan hauska Kepponen. Ihan pientä paperisilppua, että jotta jos keppostelee, niin sitten pitää ajatella myös vähän, että ei se roskaaminen ole koskaan mitään mukavaa. Mutta anyways, niin kiitos kortista ja palautteesta, ja murun perheen tyttönen on hän. Niin. Mutta tämmöistä tähän päivään, ja katsotaan tullaanko vielä tälle iltaa uutta videoa. On ihan minun kehtoamisesta kiinni, sanoo savolaiset, kehtoonko ja jaksanko. Mutta tässä otin tämän ruukun muistutukseksi. Tämä on nyt täynnä
noita valosarjoja, niin rupean testailemaan, että mitkä niistä toimii. Ja todennäköisesti nuo nyt kaikki toimii, kun meinasin sinne uuteen tulevaan kotiin, niin sinne aitan. Siinä on ne kaaret, semmoset nätit aita etuosassa, niin menisin siihen jonkunlaisia kausivaloja. Nyt voisi jo hyvin niin laittaa, mutta mulle on pikkusen epävarmaa, että missä asti siellä on tuo lähin pistorasia. Onko, luulisi nyt olevan, kun siellä on autotallikin ja luulisi jonkunlainen auton lämmitysmahdollisuuskin oleva. Ei ole tullut vielä mieleenkään, että pitäisi tämmöiset asiat ruveta tarkistelemaan. Autotallia minä en tarvii. Minä voin toista autoa pitää tuolla tallissa ja toinen olokkaan pihalla sitten on niitä peitteitä hyviä. Ei mulla aina elämässäni ole ollut niin hienosti asiat niin kuin nyt on, että on autotalli, hyvä autotalli onkin. Mutta tuohon liittyy muutakin, ei pelkästään nuo valot, vaan se on mulla muistutuksena, että tehdään yksi juttu. Niin katsotaan sitä sitten, kun on sen aika. Tuo pöytäluuttu tuoksuu. Tämä, minkä Ellulta sain, tämä pöytäluuttu. Tämä on ollut hirvittävän kestävä. Tämä on nyt jo toista vuotta vanha. Tämä tuoksuu tosi hyvälle, semmoiselle niin kuin riihen tuoksu on. Minä olen pessyt sitä, milloin pyykkikoneessa, milloin astianpesukoneessa, niin hyvä tuoksu on. Se on varmaan puuvilla. Langastahan se on tehtyä, niin semmoinen hyvä tuoksu, harvinaista pöytäpyyhkiluutussa, että on hyvä tuoksu kerran niinkin päin. Mutta eipä tässä tällä kertaa tämän kummempaa, eiköhän tässä jo 9 kerraksi ollutkin, niin palataan seuraavilla videoilla. Heippa!